Nyt on tee-aika. Mateeta eli kuuma tanssi. Ja tällä kertaa ilman maitoa, koska ei ole laktoosista maitoa, että mä en jaksa koko ajan syö noita laktoositabletteja. Mutta joo, vähän jatkoa edelliseen videoon, että mitkäs ne mun viikonlopun tarotkortit olikaan. Siellä oli paholainen, mikä oli vähän niin kuin hyvä asia, koska se tarkoittaa luovuutta ja seksuaalisuutta ja aistillisuutta ja kaikkea tämmöstä, mutta näköjään se oli sitten semmonen, että puurikin vietiin, joskus se vietiin hyvin luovalla ja kekseliällä tavalla sitten. En tiedä tuota. Mutta nyt on kylläkin jo keskiviikko, mutta katsotaanpas miltä se loppuviikko sitten näyttää. Ja käykö mulle tämän värinen tukka, tämmönen tämän luumu, viininpunainen, tämmönen kylmänpunainen, ehkä vähän liian kylmä väri mulle, mutta mulle kävis parhaiten semmonen ei ihan kylmä väri, eikä ihan lämmin, eikä oranssi, eikä semmonen, vaan semmonen siltä väliltä. Jos joku muistaa niitä vuoden aika naiset, siis lähinnä miehet varmaan hylkäsen pöläystä tämmöistä asioista, mutta kun ihmiset vähän luokitellaan esimerkiksi eri vuoden aikoihin sen oman ihon värin ja hiusten ja oman värityksen mukaan, silmien väriä ja näin. Viileitä on talvi ja kesä. Ja lämpimiä on sitten kevät ja syksy. Ja, mut sitten ne oli luokiteltu vielä vähän, esimerkiksi kesä, mä oon kesä, mutta siinäkin oli vähän, niitä voidaan vähän eri, siinä oli viileä kesä, pehmeä kesä ja vaalea kesä. Ja mä oon lähinnä se pehmeä kesä, eli se on jo pikkusen niin kuin siinä rajalla, viileä ja lämpimän rajalla just se on siinä, että ei ihan kylmät värit, eikä ihan keltaisimmat värit, vaan ei keltaisimmat, vaan siis lämpimät sävyt. Vaan ne on semmoset just siitä välimaastosta. Niin sillä tämä voi olla vähän liian kylmänä sitten menettelee, mutta paremmin menettelee kuin joku kuparin punaiset tai sellaiset oranssit ja joo, mutta nyt piti kysyä loppuviikko. Miltä se loppuviikko näyttää? Katsomme jännityksellä. Se on tossa. Ha, intohimo. Katsokaa, jos ette usko. 11 intohimo. Jaha. No, se ei haittaa ollenkaan. Eli se on valtit 11. Intohimo, moniulotteinen luovuus, lahjat, voima,
Eläimellisten ja aistillisten voimien yhdistäminen ihmisen olemuksessa, vanhoista peloista ja edullistumista irti pääseminen. Tämän kortin nimi on perinteisesti ollut Voima. Crowley nimesi kortin uudelleen, koska se sisältää paljon enemmän kuin mitä sana voima ilmaisee. Intohimo merkitsee enemmän kuin vitaalista voimaa. Intohimoon sisältyy myös iloa ja tuosta voimasta nauttimista. Bla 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 bla. Prosessissa saamasi voima auttaa sinua voittamaan vanhat pelkosi ja itseäsi rajoittavat ehdollistumat. Jaahas. Intohimossa piilevät luovat mahdollisuudet ilmenevät vasta sitten, kun se koetaan perin pohjin, kun siitä täydellisesti humallutaan. Vasta silloin intohimo voidaan ymmärtää ja sitä voidaan käyttää oman tietoisuuden kehittämisessä. Tie valoon kulkee kaikkien pimeyden varjojen läpi. Päätelmä. Jos olet valmis hyväksymään kaiken, mitä löydät itsestäsi, voit kokea kaiken hyvin herkästi, tietoisesti, rakkaudella ja ymmärryksellä. Millä elämäsi alueella haluaisit elää täydemmin? Mikä on estänyt sinua tekemästä niin menneisyydessä? Oletko valmis toimimaan uudella tavalla? Koe tietoisemmin kaikki, mitä sinulle tapahtuu. Usein koemme esimerkiksi rakkauden, surun, tuskan, raivon ja pelon tunteet esteiksi vain siksi, ettemme koskaan ole oppineet käyttämään niitä voimana. Mutta miten sä jotain surua ja tuskaa ja raivoa ja pelkoa käytät voimana? En minä tiedä. Vahvistus. Nautin elämästä täysin siemauksin. Joo, tuo teema nyt on ollut koko ajan. Eilen kysyin jotakin. Niin peloista irti pääseminen pitäisi olla. Tässä nyt oli taas vähän kriisi viikonloppu, että oli vähän ahdistusta ja pelkoa ja sellaista. Mutta mate, kuuma tanssi, erittäin hyvää, maistakaa. Ajattelin juo kuumaa tanssia, jos alkaisi vaikka tanssituttamaan, mutta ei nyt vielä ainakaan. Oltiin muuten oltiin kaverin kanssa tossa perjantaina Villessä esiintymässä itämaista tanssia, pari tanssia. Siellä oli yhden 70-vuotiaan naisen syntymäpäiväjuhlat. Ja tää oli sitten semmonen vähän yllätysnumero sinne, joka ei tiennyt, paitsi se itse päivän sankari. Ihan oli mukavaa ja meillä oli semmonen keppitanssi, heiluteltiin keppiä siinä ja ihan oli hyvä tila silleen, mutta kyllä se kepiheilutus, niin kyllä se vaan vaatis aika paljon tilaa. Mutta meni nyt ihan ok, mitä nyt kaverin kepistä tuli näpeille yhden kerran. Mutta onneksi ei se isompia juttuja. Mutta oli älyttömän kivaa jo. Joo. Että jos on mielessä pippaloita, johon tarvitsisi tulla tanssimaan, niin saa ottaa yhteyttä. Ei lähetä kovin kauas, mutta tässä lähimaisemissa, eli tarkoittaa Äänekoski, Jyväskylä, Laukaa, Viitasaari alkaa olla jo vähän liian kaukana.
Heesi riippuu paljon maksaa. Mutta laittakaahan korvan taakse. Joo, ei tässä nyt sen tärkeimpiä, niin varmaan tällä erää. Joo.